Se meni pieleen. Johannes taisi kuolla. Minkä musta on vikana? Sä olet nymfi. Toi ei ole mahdollista. Sääntö on yksinkertainen. Sä et voi kiintyä yhteenkään ihmiseen. Miksi? Meidän noiden kuolevaisten välisistä suhteista ei kerrota kuin tragedioita. Sun pitää oppia nauttimaan elämästä. Se tulee olemaan ensimmäinen asia, jonka mä opetan sulle nymfina. Joka ikisenä täytänä kuuna sun on oltava miehen kanssa. Entä jos mä en halua olla? Miehiä tulee ja menee. Ja 100 vuoden päästä sä oot varma siitä, että niin kuuluukin olla. Äiti! Sut on ihan liian helppo löytää, jos sä oot sama digitien suuri. No, kuka mua ees etsii? Joku, jonka sä et halua sua löytää. Ei olla vielä vapaita. Mulla on paussa.